Niin, hyvää päivää vaan kaikille. Joo, hammaslääkärissä käyty. Tämän puolen alahammas paikattiin ja pari viikon päästä on röntgen aika ja sitten on syyskuussa on poisto. Se on niin pahasti lohenut vaan. Nyt tässä kotona ollaan. Peskutella, kun ei ole mitään tehdä. Ja alkaa tekemään vähän... Mä en vielä pysty syömäänkään kunnolla. Nyt on rahaa teillä ruokaa vielä. Voisi yrittää kahvit juoda. Jos se onnistus. Kielikki on tuossa puuduksessa. Hehe. Joo. Minä toivotan kaikille oikein mukavaa iltapäivän jatkoa, iltapäivää ja palataan asti, moikka!